rallaa taas kaikki TCP täällä ja tämä on Cities Skylines Laihia. Ja viime jaksosta viisastuneena, tuossa oli keskustelu, varmaan olette kommentit lukenut, oli sitten pikselöitymisestä videoissa puhetta. Laittakaa kommentteja, jos tämä video vielä pikselöityy aika ajoittain. Mutta nyt on asetuksia muutettu sen verran, että mä luulen, että pitäisi pysyä parempana. Katsotaan, miten käy. Ja viime jaksossahan me rakennettiin tätä uutta aluetta. En ole vieläkään muuten nimennyt tätä aluetta. Pitäisi uusi nimi tälle alueelle antaa. Mutta se, mitä mä oon tehnyt, niin mä oon lisännyt tänne tämän juna-aseman, kun mä lupasin. En löytänyt semmoista pienempää. Niin nyt tähän tuli tämmönen neljä asemaa, vai itse asiassa tässä taitaa olla 5 näitä platformia jopa. 4 raidetta. Tää on niinku juna-asema, ja sit tässä päässä on tämmönen toinen, mikä sopii tähän aika hyvin, tämmönen pääty. Mistä pääsee? Grand Central Station on nimeltään Terminus Building. Se on vaan tää päätyosa, mut Anarkilla, Road Anarkilla ja Proprietary Anarki saa sen aikaa, että tämä mahtuu. Tämä mahtuu just tähän näin, pikkasen menee, niin kuin huomaatte, niin tien päälle toiselta reunalta. Itse asiassa tätä pystyisi pikkasen siirtämään. Itse asiassa pitäisiköhän sitä vähän sen siirryttää. Mutta tämäkin on itse asiassa, mä liikutan tätä mieluummin niin kuin käsipelillä. No nyt on parempi, mä luulen. Noin, ja sitten jos katsotaan toiselta puolelta, niin tää menee tää rakennus, tää terminaali itsessään, niin menee ton rakennuksen sisälle, niin se on vähän tommonen. Mutta se mitä tässä jaksossa tehdään, mä ajattelin, että mä voisin tehdä vähän laajentaa lisää tätä aluetta, kun tarvetta on, ja teollisuutta mä luulen. Teollisuusalue, joku uusi, voitais rakentaa. Mä en tiedä oikein minne mä sitä niinku lähtisin rakentaa, kun tää on tää yksi. Siihen on rakennettu tää suhteellisen toimiva systeemi. Jatketaanko sitä tänne päin? Mä haluaisin tänne alueelle kumminkin sitten kaupunkia rakentaa. Ehkä se vois... En tiedä. Johonkin junaradan läheisyyteen. Toki pitää olla myös tää tieyhteys. Pitäisikö ottaa tästä alueesta? Lähtee laajentaa tänne. Tähän tulisi uutta aluetta. En tiedä. Vaikea päätös. Vai jatketaanko tähän? Ja sit siellä oli tosiaan te Kiho pisti sitä Savelasta. Että pitäisi rakentaa, mutta voisinko rakentaa Savelan kaupungin osa, niin kyllähän mä sen voin rakentaa, ei siinä mitään. En tähän jaksoon ehkä vielä, ehkä seuraavaan, mutta lähdetään nyt rakentamaan tätä aluetta tästä. Tätä aluetta jatkamaan tästä. Me tarvitaan tänne vähän kauppoja. Itse asiassa kun tää on high density aluetta, niin otetaan tuohon high density commercialian tossa. Voisiko toi blokki olla? Ehkä tähän voidaan muutama kauppa laittaa tonne reunalle. Tuonne reunalle muutama kauppa. Ne rakentuu varmasti. Vai rakentuuko? Vai onko niin, että se on niinku low density, ei tonne rakentu jo. Kyllä ne menee. Pikkasen on tarvetta noille taloille, mutta kokeillaanpa vielä, jos mä laitan tänne lisää, joo, rakentuu aika hyvin nämä myös office buildingit, niin annetaan niitä nyt rakentua tohon muutama. Mä en tiedä, mitenköhän me lähdettäis rakentaa tätä rautatietä, millä me saadaan yhdistettyä. Tänne tulee sit, mä luulen, että täällä on se... Tähän kohtaan johonkin tulee se Savela, sit mä vähän muokkaan ja tuon tän tien läpi siitä, tai en tiedä pitäisikö tää tie niinku, että tää loppus tavallaan siihen
tai tulisi täältä näin ja se savella olisi siitä niin tonne päin, se olisi tässä jossain, tää luuppaisi jostain, voisi tulla vaikka tyyliin tosta suoraan tää rautatie, ja tuolta tulisi sitten omaansa, en tiedä. Sitä voidaan ihmetellä, tää on kumminkin ollut päättymättömänä tää tie jonkun aikaa jo. Puumalaa me voidaan vähän laajentaa nyt kun tarvetta on. Itse asiassa tääkin on yksi semmonen, toi junaratahan voisi periaatteessa tulla tänne. Tää olisi ehkä pitänyt paremmin vähän suunnitella, tää juna olisi ollut jossain tässä niin kuin yhteisenä näille kahdelle. Puumalassahan ei omaa junarataa oo, mutta täällä on toi metro. Metro building, mikä toimii aika hyvin, mutta rakennetaan tää Puumala. Otetaan tosta tota... Mutta toi tie on jo just hyvä. Just hyvä me saadaan tohon... vähän rakennettuu. Laitetaan... Mä mietin, että pitäisikö mun laajentaa tätä vai mitä me rakennetaan. Tossa on toi, onko se nyt, se on tää tie. Tämä tie, mikä menee. Jos mennä tonne noin. Noin. Joo. Tonne noin, siirrytään sitä vähän se. Noin, tästä tää move tool on myöskin niin loistava. Tän saa tänne vedettyä. Mihinkäs asti tää menee? Tää menee tonne, se on loppumaton tie. Toi voi olla kans. En tiiä. No pitäisikö se tulla niinku tyyli, että se loppuu tohon tästä alkaa joku pienempi. Se voi olla. Mä luulen, että tää on vähän liian iso. Tai sit se loppuu tohon noin. Koska tälle puolelle olisi kiva jotain sit myöskin rakentaa. Jotain pientä. Tää junarata, mä luulen, että se tulee tuolta sitten. Voisko se yhdistää tohon junarataan jopa? Mut toi on yhdistetty nyt noin, niin mä luulen, että... Mitäs me tehdään? Me otetaan polku. Otetaan tommonen. Niin kuin nämä muutkin on. Otetaan täältä pois käytöstä. Road guidelines, grid. Kaikki itse asiassa. Kaikki itse asiassa pois käytöstä ja mennään silmäpelillä. Voisi tulla niinku... Tohon. Ja siitä... Noin, ja alas myöskin. Noin. Ja sama toiseen suuntaan. Tähän varmaan riittää just niin, että siinä on vaan toi yksi jakamassa noita. Tää voidaan täyttää load ensidillä koko alue. No ehkä tohon nyt ei. Tohon ehkä ei. Pitäisikö tohon laittaa muutama pikku tämmönen kauppa? Tätä mä en... Tänne mä en tiedä, mitä mä tälle alapuolelle teen. Sori, pahoittelen sitten, jos kuulostan sellainen tukkoselta. Oikeesti tänään on ollut vähän... Kuurikun kanssa ongelmia, niin on vähän semmonen nihkee. Minkälaisia taloja tänne? On kyllä niin makeita nää suomalaistyyppiset talot. Siihen mahtuu auto ja parkki ja sitten niissä on tommonen takapiha jokaisessa. Oi herran jumala, miten paljon täällä on porukkaa. Pitäisköhän tota... line overview. 4 bussia, 107. No täällä jollain 160 linjalla niin on 14 bussia. 14 pysäkkiä. Tossa on ehkä vähän turhan paljon jopa. Katsotaan se line overviewsta. Täynnä. Melkein täynnä. Ei, en mä kyllä sanois, että tää on liian vähän tolle, mutta katsotaan se tota tämä linja, mitä tää sanoo. Mä teen sen muuten sen, missä perehdytään, paneudutaan näihin
transport-juttuihin enemmän niin sitten sen videon tossa, mutta nyt kun huomasin tän, niin nostetaan tota Q7. Seitsemän tota määrää tuolla. Niin siinä jaksossa käydään varmaan kaikkea lähtien busseista. Kuten huomaatte, tää bussit ruuhkauttaa tää liikennettä aika paljon. Pistetään se vähän vauhtia. Bussit ruuhkauttaa tää liikennettä aika paljon, että tääkin tietä voisi tässä. Itse asiassa tohon voitais... Nää bussipysäkit on kyllä ihan liian lähekkä. Tai tie on liian pieni. Siihen voitais laittaa... Parantaako tämä yhtään? Ei. Se pitää olla tämmönen isompi. Pitää olla tämmönen isompi. Auttaaks toi? Nyt tää on ihan tukos. Niin ja noin bussit tulee nyt kaikki tohon. Mut meillä oli semmonen... Meillä on tämmösiä teitä, missä on bussikaistaakin, että... Four rail road with median... Niin jo, tää on sit semmonen, mitä ei voi, kun tossa on tuo puisto. No, annetaan se olla tommonen, no ei lähetä siihen nyt perehtymään. Ai niin, se on täällä, joo. Oho! Niin joo, tää ruuhkauttaa nyt niin paljon tätä, että tota... No! Ei lähetä tohon perehtymään sen enempää. Missä me oltiin? Me oltiin täällä alhaalla. En tiedä, miten mä hyppäsin jo tonne. Niin joo, meni niitä bussilinjoja katsottiin. No noin rakentuu tossa. Tarvitaan vähän kauppoja ehkä. Eiks tähän oo? Nääkin on merkattu tänne. Mutta ei ne vaan rakennu. Officeja varmaan tarvittais vielä enemmän. Mutta mä en tiedä tälle alueelle. Voisin laittaa tänne että high density taloja. Kato kun rakentuu heti. Heti näitäkin. Heti nämäkin rakentuu. Mä voisin itse asiassa tehdä niin, että mä laitan nää rakentumaan. Sitten me otetaan tähän semmonen timelapse. Mä rakennan sen Savelan kaupungin osan nyt. Katon sille sopivan paikan. Ja sit kun sen pohjapiirros on about niin kun valmis, niin palataan takaisin. Niin mä saan sitä mun ääntä vähän ja saadaan jotain pikkasen enemmän tässä pelissä aikaan ja palaamme. Mikä tää on? Butti and Lantrains. En tiedä. Kaikkea multakin löytyy täältä. Mut joo, timelapse nyt ja palataan sitten asiaan. Take a moment right here. Feeling like it's out here. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Running, running. We'll be right back.
Tell my boss that I'm done. Had no luck with my mom. Say, what will you do with your life? You know it's hard to survive. A cigar in my mouth. Maybe guilty but proud. Now I'm an outlaw on the run. Dangerous but it's so fun. Running, running. Tervetuloa takaisin. Tässä nyt hetken aikaa, no itse asiassa tää ei oo ihan vielä valmis. Mut tän näköinen tää nyt suurin piirtein on. Mä näytän kartan nyt tohon tätä päälle. Tämmönen on niinku, tämmösen kartan mä niinku katoin Google Mapsista Savelasta. Eihän toi ihan saman näköinen tässä pelissä oo meillä. Itse asiassa mä voisin tehdä, missä meidän puut on. Miten me saadaan, kun on täällä. Noin, taas puut pois. Noin. Niin eihän se ihan saman näköinen oo. Mä itse asiassa kysyisinkin Kiholta, että mä lisäsin nää pienet tiet tänne siitä varten, kun tuolla on niitä polkuja. Polkuja itse asiassa Savelan tuossa kartassa. Niin ei varmaan haitanne. No, miksi noi puut nyt ei lähde pois? Voitko sinä poistua, kiitos. Ei varmaan haitanne toi, että siellä on. On ja saadaan tähän niinku asutusta. Ja sen rautatie vedetään sitten. Mä joudun, kuten huomasitte, niin vähän tekemään, tai itse asiassa aika paljon, tekemään tota muutoksia. Saavella. Muutoksia tuohon maastoon tasoittaa aika paljon. Mä vedän sen rautatien, se varmaan tosta haara suoraan, niin se tulee tästä läpi. Ja mä oon sitä mieltä, että se yhdistyy tänne näin, tai tulee tästä läpi sitten. Mitä tulee tähän, tää nyt on periaatteessa, mikä siinä kartassa on kehä ykkösenä, niin kun siinä mennään kehä ykkösen ali, mä en tiedä pitäisikö, mä slouppaa tota sen verran, kokeillaan mitenkä se onnistuu, level terrain, mä en tarvi kyllä ihan, me saada se tosta ali tulemaan. Pistetään pelipausille, otetaan noin pätkät pois. Ja rakennetään niin uudestaan. Sitten mä joudun ottaa varmaan sitä syvemmälle vielä. Tuolta saadaan varmaan vähän matalempaa. Itse asiassa ei. Okei. Okei, ihan noin syvä. Mistähän kohtaa me saatais? Hän tosta.
pikkasen liikaa, mutta... Yritän tota... Ei, nyt tää taas niinku... Voi voi voi, kun tätä ei osaa. Tätä ei osaa tehdä oikein. No. Mistä mä sain nyt sen? No. No, kun se ei tarvi olla kuin toi sillan kohta tosta. Noin. Hyvä. Sitten tota, tähän tie uudestaan. Noin. Siihen tulee tolpat keskelle ja nyt me saadaan... Saadaan tota... mä luulen, että mä tein tosta tolppien molemmin puolin. Siis mä halusin sen kyllä tosta keskeltä. Onks meillä tota... Katsotaan. Tehdään tohon se tie ensin. Mä teen sen varmaan... Tehdään tällä tiellä. Se tulee niinku tuosta. Noin. Sitten katsotaan, miten me saadaan toi silta siihen. Noin, ei tullut. Ei tullut tota. Siinä on vissiin tässä justi se joku liittymiskaista. Kö? Täältä tulla, joo. Ne voidaan piirittää. Vielä odinen dusti tummunin. Se kai, se tulee aika kaukaa tuolta. Katsotaan vähän kauempaa. Ei se... Mutta kyllä se heittää sen nyt tommosena. Siitä se... Kai se jotenkin vähän... mutkitelee yhdistystä tonne. Oho. Eipä ollut tarkoitus sitä vielä siihen laittaa. No! Ihan oikeesti. Nyt se ei anna semmoista... Kiemurraa tiedä. Noin. Tää sen on. Ja sitten käännetään se toisinpäin. Ja toiselle puolelle sama homma, mutta sitä nyt ei tarvi välttämättä... No itse asiassa tehdään samaan tien. Vedetään se tuossa samasta kohtaa. Samasta kohtaa. Tohon ja... Noin ja... Tää menee hyvin. Tuolta tullaan ja tuolta mennään, niin... Noin! Nyt mä luulen nääs, että se on ihan hyvä. Ja tuodaan se rautatie sitten vielä. Mä käytän nyt paussilla tota... Mulla on tossa vieressä... Vieressä toi kartta, niin mä halusin sen pois tieltä. Niin mä luulen, että... Mä en tiedä, oliks tästä alueena niin sillä lailla, että täällä oli jotain kerrostaloja. Kerrostaloja. Mä en tiedä tota Savelasta yhtään, niin... Mä en tässä jaksossa rakenna tähän vielä mitään. Jos... Mä nyt annan Kiholle sen mahdollisuuden vaikuttaa tähän aika paljon. Mä jätän sen tämmöseksi. Kerro kommentissa, mitä mieltä oot. Itseasiassa kuuluuko... Ja mä voin muuttaa näitten teidän nimet, jos sä haluat, niin mä voin muuttaa ne oikeille nimillekin, kun ne nyt tiedetään. Ja jos joku muu haluaa jostain kaupungin osasta, että rakennetaan sinne, niin kertokaa.
itse asiassa mä vedän sen junaradankin nyt tohon suoraan. Mä otan sen tosta tohon viereen tähän jaksoon vielä. Mä käsitin niin, että se tuli tästä suoraan. Mä en sitä yhdistänyt vielä mihinkään muuhun kuin tietenkin täältä. Se lähtee. Otanpa se ihan suoraan tosta. Tää on se ihan... Otetaan se ihan suoraan tosta noin. Noin. Bueno. Se tulee tohon. Mä luulen, että... Mä en tiedä, miten se oikeesti menee. Meneekö se yli vai ali? Mut mä luulen, että me tehdään tähän tota... Dunel. Tää taas on... Otetaan... 9 ja 10 ja ali ja 10 ja pintaan. Sitten mä tuon tän nyt täältä. Tuolta hyvä. Tuolta hyvä. Mihin kohtaan se tulee? Suoralla. Okei, 180. Sitten me otetaan täältä spotti jostain, se me saadaan siihen. Olisiko se tuossa? Näyttää hyvältä. Tehdään se nyt noin. Nyt meillä on niinku yhdistetty molemmista päistä se tohon. Ja sitten me tietenkin tähän tulee savella asema, niin mehän vedetään täältä totta kai yksi, mikä menee tonne. Ja varmaan, tai no yksi, joka tulee, mä luulen, että se yksi linja tulee, että se tulee tuolla maan alle ja sit roundaa tänne, mistä se pääsee myös sit tonne päin johonkin. Nyt on muuten aika kovaa tota death wave meillä menossa, 800 asukasta lähtee. Ja demandi on niinku nollassa kaikkien suhteen. Niin mä luulen, että tää on hyvä hetki lopettaa tätä videoa. Mut tosiaan kiho, laita kommenttia, mitä mieltä sä oot tosta. Näyttääkö toi niinku lähellekään sitä, mitä sä ajattelit. Vai onko se ihan hanurista. Haluatko jotain korjata, jotain lisätä tohon. Ja jos joku muu haluaa jonkun kaupungin osa, niin... kommenttia vaan tulemaan, eiköhän me voida pyöritellä näitä. Tää on itse asiassa aika makea idea. Ideana mulle niinku toteuttaa jotain olemassa olevaa. Plus, kertokaa onko sitä pikselöintiä ollut. Mä en oo kerennyt kattoo. Ja mä muista kuka se oli, joka niistä asetuksista sieltä kertoili, niin kiitos niistä. Niistä on totta kai suuri apu. Mutta, se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!